Minna Kattelus, Omnia Espoon työväenopistosta, hei. Mä olen meidän tiimissä luovuus- ja hyvinvointisuunnittelija opettajana ja menneen 1,5 vuoden aikana tähän etäopetukseen paljonkin tullut tutustuneeksi. Etäopetuksella me lähdettiin liikkeelle, kaikki opetus siirtyi verkkoon ja tänä päivänä tämä hybridiopetus on nyt se, joka juontuu näistä etäopetuskokemuksista. Et me huomattiin, että tämä palvelee opiskelijoita, palvelee tietyn tyyppisiä opiskelijoita hyvinkin tämä etäoppiminen ja mahdollisuus sitten tulevana vuonna 2022, niin avataan vielä laajemmassa määrin myös tälle hybridioppimiselle. Ja siinä meillä opetus järjestetään niin, että osa opiskelijoista todellakin tulee siihen luokkahuoneeseen, luokkahuoneoppimisympäristöön ja osalle sitten välitetään tämä oppimistilanne sinne kotiin. Yleensä he on kotona tai jossain muussa valitsemassaan tilassa, joka ei ole siis koulun tila. Tämä edellyttää aika paljon uusia pedagogisia ratkaisuja, muun muassa juuri tämän oppimateriaalin jakamisen suhteen, että meillä on Omniassa käytössä tämä Moodle-oppimisalusta, joka toimii hienosti monellakin tapaa näiden hybridi- tai etäopetuskurssien alustana, että sinne voi rakentaa sen materiaalin, rakentaa ne pedagogiset ratkaisut, käyttää sitä viestintävälineenä. Ja sen lisäksi tietysti tämä online-yhteys, joka avataan joko Zoomilla tai Teamsilla. Opetus on siis siinä kellonaikaan sidottu sen luokkahuoneopetuksen lisänä, mutta sitten tämä Moodle antaa mahdollisuuden toteuttaa sitä oppimista myös ihan omalla ajallaan, joko kerraten niitä oppisisältöjä tai sitten tulla niihin ihan niin kuin ensimmäistä kertaa tutuksi sitten siinä sen opetustilanteen yhteydessä. Eli Moodle rakentaminen on niin kuin hybridioppimisessa melkeinpä se sellainen niin kuin edellytys, että sen saa pedagogisesti rakennettua toimivaksi ja kaikkia opiskelijoita palvelevaksi. Tämä edellyttää tietenkin opettajalta aika paljon uusia taitoja digiopettamiseen ja alustojen suhteen, että Moodlen haltuunotto kokonaisuudessaan on aika isokin juttu, mutta Moodlea voi käyttää myös ihan niin kuin valiten sieltä niille omalle kurssilleen sopivia toimia. Sen lisäksi Padlet on hirveän hyvä alusta tässä sekä materiaalin jakamisessa että opiskelijoiden osallistamisessa. Taito- ja taideaineissa Padletin kautta opiskelijat pystyvät jakamaan omia töitään. Se vastaa ihan sitä tilannetta luokkahuoneessa, kun opiskelija näkee, mitä ryhmä on tehnyt ja siinä se yhteinen ryhmässä oppiminen tapahtuu nyt sitten sen Padletin välityksellä. Ja siinä on myöskin se hyvä puoli, että niihin voi aina palata jälkeenpäin. Padletin voi rakentaa myös silleen yhteiskäyttöön sopivaksi, jolloin siinä voidaan kommentoida tai kirjoittaa myös niitä mieleen tulevia kysymyksiä ja vastauksiakin. Parasta, haastavinta ja yllättävintä, niin kaiken kaikkiaan se uuden oppimisympäristön mahdollisuudet ja haltuunotto ja sinne sen pedagogiikan rakentaminen, niin se on kaikkea tätä. Se on parasta, haastavinta ja yllättävintä ja se mikä siinä on myöskin hienoa on se, että sen välityksellä on huomannut, että kuinka etäoppiminen, hybridioppiminen niin vastaa erilaisten oppijoiden tarpeisiin, että me voidaan tarjota näitä kurssisisältöjä, oppimiskokemuksia opiskelijoille, jotka eivät pääse siihen ryhmätilanteeseen mukaan tai eivät muutoin halua osallistua ihan siihen ryhmätilanteeseen. On se sitten ajasta tai paikasta tai muista seikoista johtuvaa. Joo, mä itse opetan kuvataiteen perusopetusryhmiä. Ja näissä ryhmissä, koska opetus on se
päälle 2 vuotta ja oppisisällöt on tasolta toiselle eteneviä, niin on tosi tärkeää turvata se opiskelijan oppimismahdollisuudet, vaikka hän ei aina pääsisikään paikalle, niin mä olen järjestänyt niitä oppimistilanteita hybridinä, jolloin mulla on se ryhmä siellä luokkahuoneessa tekemässä tätä tehtävää. Mulla on Moodlessa nämä oppisisällöt, se rakennettu ympäristö, plus että siellä on Padlet, jossa opiskelijat itse jakaa töitään. Ja tämä on toiminut tosi hienosti, että opiskelijat, jotka jostain syystä joutuu jonkun opintojakson olemaan jossain muualla kuin siinä luokkahuoneessa, niin on kuitenkin pysyneet mukana niissä yli 2 vuotta kestävissä opinnoissa, jolloin ei ole tullut sellaista ryhmän pienenemistä tai opintojen kesken jäämistä sen takia, että ei aina viikoittain pääse sinne tapaamiskerralle. Ja näissä hybridioppimistunneilla niin se, mitä tarvitaan, niin on tietenkin webbikamera, kamerajalusta ja neuvottelumikrofoni, jolloin se oppimistilanne jaetaan sieltä luokkahuoneesta. Ja Zoomin kautta ollaan toimittu. Ja Moodlessa on sitten se oppimateriaali plus ne Padlet-toiminnot. Ja opiskelija, joka on siellä luokkahuoneen ulkopuolella, niin pääsee sen neuvottelumikrofonin ja webbikameran välityksellä niin kiinni niihin luokassa oppimisen tilanteisiin ja voi myöskin osallistua keskusteluun. Et meillä on ollut tällainen virtuaalioppija siellä luokkatilanteessa mukana ja hän on osallistunut keskusteluun sen neuvottelumikrofonin välityksellä. Kaikki ovat kuulleet ja tulleet kuulluiksi ja myöskin nähdyiksi. Etäopiskelijan rooli on niin kuin aika lailla lähtöisin hänestä itsestään, eli hän voi ottaa enemmän tilaa siinä oppimistilanteessa olemalla äänessä tai esittämällä kysymyksiä ja kommentteja siihen, mitä hän kuulee, että tapahtuu, ja siihen, mitä hän näkee, että siellä tapahtuu. Eli opiskelijat on erilaisia, toiset on kaiken kaikkiaan näissä etäoppimistilanteissa niin aktiivisia äänessä, ja toiset haluaa sitten olla enemmänkin kuuntelemassa ja katsomassa. Ja siihen voi tietenkin opettaja opiskelijan tuntiessaan niin puuttua ja myöskin antaa enemmän tilaa ja kysymyksillä johdattaa myöskin tätä etäopiskelijaa sitten mukaan siihen luokkatilanteeseen. Mutta siinä on mahdollisuudet olla sekä enemmän aktiivinen että sitten myös vähän vähemmän aktiivinen ja vaan seurata sitä tilannetta, mikä siellä luokassa tapahtuu. No, etäopettamisessa ja hybridiopettamisessa ihan yhtä lailla niin on tosi tärkeää valmistella se tunnin materiaali ja myöskin valmistella, jos ollaan ihan etäoppimisessa, niin se tunnin kulku niin, että milloin on omaa rauhallista työskentelyä siellä kotona, milloin jaetaan niitä kysymyksiä ja jaetaan omia näitä tuotoksia ja miten niistä keskustellaan, että se semmoinen niin kuin rytmitys ja rakenne on aika tärkeää miettiä niihin oppitunteihin, mitä siinä on käytettävissä, että ennakkovalmistelua etäopettaminen ja hybridiopettaminen vaatii enemmän. Mun mielestä hybridioppimista on kiinnostava kehittää eteenpäin ja eritoten siinä mielessä, että me tavoitetaan sillä niitä opiskelijaryhmiä, jotka ei pääse lähiopetukseen osallistumaan. On se syy sitten ajallinen tai paikallinen tai joku muu. Eli että hybridioppimisen kautta niin me voidaan tarjota näitä vapaan sivistystyön oppisisältöjä paljon laajemmalle joukolle kuin aikaisemmin. Ja myöskin entisestään ikään kuin madaltaa sitä osallistumisen kynnystä, mikä on mun mielestä myöskin hybridiopettamisessa tosi tärkeää, että sinne voi tulla opiskelija, joka ei olisi jostain syystä valmis tulemaan vielä siihen
luokkahuone oppimistilanteeseen. Toki tämä edellyttää sitten opiskelijalta digitaitoja sen verran, että pääsee mukaan meidän Zoomiin, pääsee mukaan Teamsiin ja voi myöskin sitten osallistua sinne Moodle- ja Padlet-toimintaan. Eli nämä on niin kuin ne edellytykset, plus sitten tietenkin se oma välineistö ja internetyhteys. Että se on uusi oppimisympäristö ja uusilla haasteilla. Oma ammattitaito kehittyy hyvinkin vauhdikkaasti juuri näiden alustojen haltuunoton kautta, ja myöskin näillä alustoilla tapahtuu koko ajan kehitystä ja muutosta, ja etäopettamiseen tuotetaan uudenlaisia sovelluksia sinne. Kyllä se niin kuin on opettajalle sellainen jatkuvan oppimisen tila, ihan näiden teknisten laitteiden, välineiden ja alustojen käytössä, plus sitten siinä, että oivaltaa, miten ne istutetaan siihen omaan oppiaineeseen ja miten ne palvelee parhaiten niitä ryhmiä. Ja mun mielestä tässä tämä oppiminen ja pedagoginen suunnittelukin, niin se edellyttää sellaista yhteisoppimista opiskelijoiden kanssa, jolloin opiskelijat myöskin tuottaa siitä omasta oppimiskokemuksestaan tietoa opettajalle, jonka pohjalta sitten voi kehittää sitä etä- tai hybridiopetusmenetelmäänsä. No, se on vähän sellainen prosessissa oppimisen paikka, tämä etä- ja hybridiopettaminen, jolloin pitää ikään kuin lähteä tekemään asioita ilman, että sä olet kokemuksella tai muullakaan tietoinen siitä, että miten se tulee toimimaan, mutta tämähän on toisaalta aika tuttua opettamisessa, että ennakolta ei voi aina ennustaa ja tietää, miten asiat menee. Ja ehkä sellaista luottamusta siihen, että verkonkin välityksellä sulla on yhteys opiskelijoihin, opiskelijat on yhtä lailla siinä ikään kuin tuottamassa sitä sisältöä, niin kuin lähioppimisessakin, että sehän on meidän vapaan sivistystyön opinnoissa oleellista, että myöskin ne opiskelijat tulee siellä kuulluksi ja nähdyksi ja huomioiduksi omine taitoineen, tarpeineen ja taustoineen. Ja se, mitä kannattaa etukäteen harjoitella, niin on ihan nämä käytännön toimet, että miten Zoomi toimii, miten sä saat siellä tehtyä minkäkin toiminnon, että niitä kannattaa kyllä jonkun kanssa harjoitella etukäteen, että siinä on sellaista varmuutta, että siinä ei sitten heti alkuun kompastu siihen, että miten jakaa asioita tai muuta toimintaa siellä Zoomissa. Moodlen rakentaminen kannattaa aloittaa se niin kuin pienin askelin ottaen niitä työkaluja sieltä käyttöön sen mukaan, kun se oma tarve on. Et siinäkään ei kannata sitä kokonaisuutta heti ryhtyä opiskelemaan, vaan sen oman tarpeen myötä oppia asioita.